Tervetuloa uuden My Team jakson pariin, Saratin 25, ja tänään meillä on tosiaan luvassa Miami Grand Prix, ja viime kerralla meillä oli tosiaan tuplakilpailu, syynä se, että meillä Arabiassa kyllä tosi nopeasti meillä moottori leipo irti, joten me sitten päätettiin tehdä toinenkin osakilpailu tähän. Kuitenkin Imolassa saatiin voitto, mikä sitten auttoi siihen, että me ollaan tällä hetkellä kolmantena MM-sarjassa, ja Sainz johtaa tätä, vaikka hänellä ei yhtäkään voittaa ole. Kolmeen kilpailuun myös kolme eri voittajaa, tämä on hienoa nähdä. Jatkuuko tämä striikki vielä tässä Miamissa, se päästään nytten näkemään, mutta jos tykkäätte videosta, pistäkää videot tykkäystä nyt, arvostaisin erittäin paljon, ja tämä on myös mun ensimmäinen video, minkä mä nyt kuvaan sen jälkeen, kun 20 tai oikeastaan 12 tunnin striimi tehtiin. Alun perin sen piti tosiaan olla 12 tunnin striimi, mutta se venyikin jopa 22 tunnin pituiseksi, että se oli aika pitkä striimi loppujen lopuksi, niin kiitos ensinnäkin siitä kaikista sitä supportista, mitä annoitte. Mä jouduin sen keskeyttämään kesken, koska aamulla mulla alkoi olemaan niin huono olo, että mä en vaan voinut jatkaa. Niin sitten mä menin suoraan nukkumaan siitä, tai oikeastaan pienet päikkärit, parin tunnin päikkärit, mutta siitä ollaan selvitty. Meillä jäi vielä 3,5 tuntia jäljelle, mutta mä tuun ne korvaamaan teille sitten vähän myöhemmin jossain vaiheessa. Jollain toisella striimillä, ehkä jollain videolla, ehkä jollain giveawaylla, en ole päättänyt vielä, mutta eiköhän mennä nyt kuitenkin Miamin Grand Prixin aika-ajoihin. Noniin, Miamin aika-ajot. Miamin aika-ajot viimeksi mä ajelin täällä. Nyt se Devilsin kisassahan se oli silloin, mutta se meidän Devilsin kisa itsessään päättyi huonosti. Ja short qualifying jo tälleenkin jälleenkin kerran, eli tähän alkuun taas yksi kierros, loppuun toinen kierros, niin saadaan tästä aika-ajot nopeasti vedetty ja päästään kilpailun pariin. Ja toivottavasti saadaan tosiaan hyvä kierros aika, että kyllä se, no, nyt kun ei ole periaatteessa Q2, Q3, niin vähintään top 10 kun aina päässä, niin se on hyvä, mutta tästä mennään kierroksen parin pistettä vielä hotlappi päälle tuosta meidän ERS-modena, ja katsotaan minkälainen meidän ensimmäinen kierros täällä Miamin Grand Prixissa on. Et Miamin rata, mä oikeasti tykkään radasta. Mä ymmärrän ja on nähnyt, tai aika moni ei välttämättä tykkää tässä radasta, mutta mä tykkään radasta tosi paljon. Ykkössektori on vaan se vaikein aina, mikä tässä on nää ensimmäiset mutkat, mutta se ei haittaa. Ollaan kuitenkin oltu ihan vahvoja täällä. Ei niin kuin, on meillä totta kai ratoja, missä meillä menee yleensä paremminkin, mutta ei tää nyt huonoinkaan rata meille ole. Se on siinä puolessa ihan hyvä, mutta nyt sitten tää pitkä suora, erittäin pitkä suora. Sitten jarrutus hyvin tässä. Okei, nyt menee ihan hyvin jopa. Vähän osoitti kyllä siihen sisäkanttariin, mikä kyllä vähän antoi meille niin kuin pientä pomppua, mutta se ei haittaa. Tää mutka. Meillä meni nyt ekalla kerralla paremmin kuin mitä meillä meni Devilsin aikaa, joissa ikinä. Koska mä en tiedä miten, mutta mulla ei vaan onnistunut toi niin hyvin. Mutta se ei haittaa, saadaan vielä DRS tästä ja Gasly veti 26.1 taisi olla. Se on aika kova kierros. Näkee, että nämä autot on kuitenkin aika päivittyneitä, koska Devilsin kesän aikaa jo kierros, niin siellä taisi olla paalupaikka Champerin kisassa. Ja Eliten kisassa taisi olla jotain 26.8 tai tämmöistä, mutta meidän ensimmäinen kierros 25.7. Se on tosi hyvä. Se on tosi hyvä näin alkuun. Okei, ollaan simuloitu Q1 tai tämän aika jo loppuun. Ja kattokaa nyt tätä. Mä oon kakkossektorissa Verstappeni 60 nopeampi, mutta ykkössektorissa Verstappe on taas 40 nopeampi. Mä en tiedä, mitä mä teen väärin siinä. Mutta mennään nyt tähän vielä tähän viimeiseen kierrokseen tässä lopussa. Yritetään nyt kuitenkin parantaa. Meillä on mahdollisuuksia nimittäin siihen paalupaikkaan. Ja se on kiva juttu. Tsunoda taas siinä listalla ei näkynyt, mikä oli kyllä vähän pienimuotoinen pettymys jopa. Tulossa on vähän ongelmia, mutta kyllä me silti saadaan ihan hyvä kierros aikaan tästä. Onko se mahdollisesti paalupaikka? Yes! Ai että! Nyt oli hyvä kierros. Tai siis, okei, pari virhettä siinä tapahtui ykkössektoria tälle, mutta muuten oli ihan hyvä kierros. Ja totta kai, jos paalupaikka saadaan, niin se on aina erittäin mukava. Ja se on tasasta, se on vaan 500 Verstappen mua takana, Albon siinä kolmantena, Sainz vähän heikompi aika häneltä, 13, tämän hetken sarja kärki, niin aika surkea, mutta Jüri Vips viidentenä Haasilla,
Se on yksi isoin suorittaja ja Versur myös top 10, mutta Yuki Tsunoda vasta 20. Mitä mä näen? McLarenitkin täällä aika perällä, että isoja yllätyksiä heti tähän. Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks like for today's race. The Flying Finn lines up on pole position, just edging out Alex Albon, who'll start from P2. Looking down the rest of the grid, we have Norris, Yuri Vips, Valtteri Bottas, and Liam Lawson, Richard Vachon, Gasly, Drugovic, and Oscar Piastri. Verstappen, they'll be starting further back after an earlier grid penalty. Sainz, Guan Yu Zhou, and Latifi. Fittipaldi, Teo Pourchaire, they've taken a grid penalty. Daniel Ricciardo and Kevin Magnussen. Tiktum, Tsunoda, Ocon and Robert Schwartzman. It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track where preparations are underway. Mä oon kyllä vähän pettynyt tohon Tsunodan vauhtiin. Oikeesti. Et statsit oli aika hyvät. Albon lähtee mediumilla, okei, tuo vähän muuttaja. Verstappen ottanut muuten rangaistuksia. Tuo on aika iso juttu tähän, ja nyt loppujen lopuksi niin Sainzia vasta varsinkin, niin ehkä se ei Sainzia nyt niin paljon haittaa. Toki Sainz on mediumeilla, joten siinä on Verstappenilla se etu. Ja Tsunoda vasta 20. Vähän tarvittaisiin häneltä vähän parannusta, mutta me lähdetään kärjestä meidän takanaan Alboni mediumeilla, joten tämä voi olla, me voidaan yrittää saapa isoa kärkeä heti tähän alkuun, joten tämä on hyvin tärkeää tähän, ja eiköhän mennä kilpailupariin. Startti on meiltä tosi, tai siis ok. Kärjestä tämmönen startti, niin se on just semmonen, mitä tarvitaankin, mutta Albon lähtee tekemään pientä divebombia sinne sisäpuolelle, ja meillä menee linja nyt vähän sekaisin, ja Albon pysyy kakkosena, Norris on kolmantena, Yuri Vips neljäntenä, Bottas viidentenä, joten startti on aikamoinen. Tässä nähdään, että saa heti kiinni, mutta nyt pitää jättää sisäpuolelle Albonille tilaa, koska ettei vaan tuu osuma, ja ei tuukka, ja me noustaan, me pysytään täällä, ja Norris nousee hetkeksi kakkoseksi, ja nyt siellä käydään kamppailu siitä, että nyt on meidän aika ottaa tätä eroa muihin takana oleviin vastaan, ja tää on tärkeetä, koska se DRS sekin on täällä aika voimakas loppujen lopuksi, kun me nähdään, että suoria on sen verran paljon, niin nytten vaan hyvä, mutta Lawson ja Norris ottanut hyvän startin ylipäätään, tai että Alfa Taurit isoilla pisteillä tällä hetkellä, niin jos ne vaan pystyy pitämään ton, niin se voi olla heille tosi tärkeä kauden loppua nähden, mutta miten Verstappen sain siellä takana, koska ne on tällä hetkellä ainut meitä edessä M-pisteissä, niin se on nyt se, mitä me halutaan jopa taistellakin heitä vastaan, koska itse kun me ei voi kyselläkään niistä tietoa, mutta siellä on keltaista lippua heti. En tiedä, onko sieltä tullut osumaa vaiko mitä on käynyt tossa kohdassa, mutta keltainen lippu ainakin hetki oli, mutta se on nopeasti poissa ja kilpailu jatkuko. Ja jos mä oikein näin, niin Sainz on tainnut jopa päästä Verstappenin eteen lähdössä mediumeilla softeja vastaan, niin se on Sainzille todella tärkeä ja hyvä aloitus tähän kilpailuun. Niin kuin hänelle todellisesti kelpaa tämä. Meillä vaan kävi nyt hyvä tuuri sen puolesta, että Verstappen oli saanut niitä lähtöruutun rangaistuksia, niin se antaa oikeasti tähän kilpailuun semmoista erikoista lisämakua. Mutta totta kai hänellä on nopea auto, hänellä on hyvät statsit, niin se voi auttaa häntä pitkällekin tässä kilpailussa. Toinen McLarenista varikolla myös Alfa Romeo, eli se on varmaan, olikaan se Ocon ja Fittipaldi nytten käynyt, ja siellä on kuitenkin jotain positiivista, niin Tsunoda on tehnyt jo pientä progressia, se on, hän on noussut siellä jo sijalle ehkä 17-16, niin se nyt on mukavöittöä nähdä, että tämä porukka jakautunut tälleen kolmeen osaan oikeastaan, että nyt on kaksi siellä, jotka on käynyt just varikolla, tämä meidän jono, ja tuossa sitten keskisektorilla toi toinen jono, niin siellä nyt on kovaa kamppailua siitä, että miten tämä kilpailu jakaantuu, ja saa nähdä, onko turvautot tänään mahdollisia. Imolassa saatiin kyllä turvautoja, mutta ei ne turvautotkaan, ne oikeasti, ne ei nää ole kauhean yleisiä. Mä toivon F1-23 sitä, että vaikka My Team, vaikka sarja, menee pidemmälle ja pidemmälle koko ajan, niin turvautojen näitäkin tulisi koko ajan. Sen takia mua kiinnostakin nähdä, miten paljon ne punaiset liput vaikuttaa. Että kuinka paljon loppujen lopuksi me tullaan näkemään punaisia lippuja kilpailutilanteessa. Niin sitä mä odotan innolla.
saatiin taas nopein kierros, 27.9. Se on ihan mukava kierros. Oi joi, kun on ongelmia tämän pidon kanssa, on paljon meillä on kulunut renka. 50%. No, tällä kierroksella me mennään hakemaan mediumit alle ja niillä sitten melkein 20 kierrosta maaliin, niin Albon haastaa meitä koko ajan. Pääsee DRS-naulaan, se DRS hänellä kuitenkin sen verran vahva ja kyllä me taitaan ehkä päästä hänet ohi. Kyllä, no mennään näin ja me mennään kuitenkin varikolle nytten. Kerrottava tässä. Ui, täydellinen varikon sisääntulo siitä ja nyt mediumit alle, niille sitten loppukilpailu. Katsotaan miten kauas me loppujen lopuksi tiputaan, että kuitenkin suurimmalla osalla noin softit on tällä hetkellä käytössä, niin aika moni saattaa nyt tulla tosiaan varikolle, niin tää vaikuttaa. Ja meillä on taas ongelmia. Miten meillä on nyt noin paljon ongelmia ton renkkaiden kanssa? Mitä ihmettä? Norris nousee näin ollen meidän eteen ja tää vaikuttaa meidän kilpailuun. Jos A olisi vähän enemmän, jos ne käyttäisi enemmän vähän päätä ja strategiaa, niin Albon varmaan nyt tulisi varikollekin, niin pystyisi jopa pysymään ehkä meidän edellä. Mutta näin todellisesti ei käy, vaan kilpailu jatkuu tää tilanne. Ja katsotaanpas nyt tää tilanne täällä, että miltä reistiröttirässä näyttää tää. Että siellä on varikolla, no Norris nousisi nyt kilpailun kärkeen. Ehkä. Riippuu totta kai, miten ne tekee Sainzin viidentenä. Ja Verstappen tällä hetkellä siellä 17. Norris lähtee haastamaan Drugovicin nyt tohon tokavikaan mutkaan, niin no pääsee jo ennen jarrutusta edelleen, joten eipä ollut Norriselle siitä kauheasti haastattavaa. Ai, taas osutti vähän ikävästi tuohon seinään. Teammate is in the pits. Tsunoda varikolla. Eli joo, niilläkin oli niitä softeja, eli ne kävi vaan varikolla äsken sen takia, että ne ei käynyt varikolla äsken sen takia, koska me oltiin siellä, eli joo. Ymmärrän erittäin hyvin. Drugovicilla on vähän ongelmia pidon kanssa, mutta tämä ei yhtään auta nyt, että me ollaan jääty tähän Drugovicin taakse. Toki nyt pitäisi olla se tilanne. Nyt meidän pitäisi päästä helpostikin ohi ja reilusti vaan kun ERS käytettiin, niin päästiin. Ja näin ollaan noustaan nyt kilpailussa ainakin hetkellisesti siellä 6. Tämä ei auta yhtään. Meillä on pientä damakea meidän etusivessä, kuten me nähdään tuossa se. Se on tommonen vähän enemmän vaalean vihreämpi. Tai tommonen keltaisen ja vihreän välillä tossa, joten se ei nyt ollut ihan ideaali, mutta kyllä meillä silti vauhti on ja kyllä me voidaan yrittää haastaa Norristakin, mutta me vaan pitäis saa. Mitä? Okei. Mitä ihmettä tossa tapahtui? Tämä alkaa muuten näyttämään siltä, että kun Albon ei ole vieläkään käynyt varikolla, me ollaan nyt 17 sekunnin päässä hänestä, että Albon saattaa mennä semmoisella, että se on medium softit hänelle, joka on AI:lta todella harvinaista, mutta Albonin kohdalla se nyt on loppujen lopuksi kannattavaa, että hänellä on kuitenkin, miettikään jos se nyt menisi hakemaan hardit. Se vaan häviäisi niin paljon. Yksi vaan, mikä myös Albonia auttaisi tosi paljon, että jos nyt tulisi turva-auto, Albon pysyisi edelleen kärjessä. Totta kai nyt kun näin on, niin nyt kun tulisi varikolle, niin tippuisi, mutta jos oikeasti tulisi vielä turva-auto, niin pysyisi meidän edellä ja se olisi mulle ja Norikselle erittäin ikävä juttu. Se olisi erittäin ikävä juttu ja varikkostoppi ja se virhe varsinkin, se voi muuten ratkaista paljon tässä kilpailussa. Sitten haastetaan Norrista tähän vikaan mutkaan. Ei vitsi, Noriksella on kyllä niin hyvä puolustuslinja tossa, että se auttaa häntä, mutta nyt me ollaan kyllä sen verran lähellä, että Albonkin lähestyy meitä, että se on nyt yksi ikävä puoli tässä, mutta me lähdetään haastamaan isolla tavalla tähän ykkösmutkaan, mutta meillä menee kyllä jarrutus sen verran pitkäksi. Norris on kyllä siinä vielä kamppailemassa ja oi, Norrisilla meinaa lähteä perä irti. Huh, oli muuten paha tilanne tossa. Rinta edelleen. Täällä, onneksi tällä kertaa me ollaan sinne sisäpuolella, niin ei ainakaan rikota ketään sinne, niin kuin mitä kävi viime kaudella Gaslyä vastaan, mutta Ikävä juttu. Nyt on sitten Albon saamassa DRS:n ja
on ohittamassa meitä varmasti. Kattokaa tää ero. On toi Albonin strategia, ja tänään taitaa olla kyllä se voittava strategia. Tosi niin kun, totta kai me haastetaan, mutta noin meidän mediumit, niin ei niissä ole niin paljon enää pitoa, mitä noissa uusissa softeissa. Niin, tuo on kyllä Albonille erittäin iso play oli toi, ja ERS, DRS kyllä saadaan ja näin, mutta se ei ole tarpeeksi. Kattokaa, ei me vaan saada enää kiinni. Näissä mutkissa erot vaan kasvaa, ne kasvaa jo muutenkin, mutta nyt kun vielä tää rengasetu on Albonilla, niin auttaa häntä tosi paljon. Kyllä hyvä kartta katsoa kartassa, kun kaikki neljä top nelosessa on täällä tosi kaukana, mutta sitten on tommonen iso jono tuolla pääsuoralla, niin ei. Et sä nyt sano taas. Ethän sä voi sanoa taas. Stand by, we see a problem. Se kun vielä tähän kauden alkuun jo heti. Kauden, mitä, neljän ekan kilpailuun. 2 DNF:ää moottorivian takia. Niin, ei todellakaan ois kiva. Ei. Totta kai, onneksi nyt Verstappen ja Sainzkaan ei... Miten? Onneksi Verstappen ja Sainzkaan ei nyt oo saamassa isoja pisteitä, mutta... Kyllä ne saa silti... No, Sainz ei välttämättä saisi pisteitä, mutta Verstappen taitaa saada silti... Kyllä se saa nyt enemmän kuin minä. Miten tää nyt voi olla taas näin? Meillä oli vielä... No, Albon otti nyt sen nopeamman kierroksen, mutta... 4 kisaa, 2 keskeytystä ja moottorivikaan. Tää kausi voi olla... Tää viimeinen kausi tässä pelissä voi olla hyvin vaikea. Tää voi olla todella vaikea oikeesti. Tässä kilpailun lopulliset tulokset. Albon, Norris, Lawson, Bottas, Verstappen, Juri Vips, Theo Purser, Piastri, Gasly, Sainz pisteellä. Eli molemmat tällä hetkellä, ketkä taistelee mestaruudesta, on pisteellä. Verstappen loppujen lopuksi viidenneksi, eli saa 10 pistettä. Se on hänelle erittäin iso juttu. Sainz ottaa 1 pisteen, okei. Alfa Tauri ottaa isot pistet. Alfa Tauri ottaa todella tärkeät pistet tälle kaudelle. Sama myös Haassi, 14 pistettä ei todellakaan ole heille huonot. Piastri on myös pisteellä, hienoa nähdä tämäkin. Taempana sitten, no ainoita keskeyttäjiä oli Felipe Drugovic ja minä itse, joten tosi ikävä. Ricardoilta ja Okonilta tosi heikko kilpailu, samoin myös Kevin Magnussenilta. Toivottavasti sitten Monacon GP:ssä seuraavana heillä onnistuisi pikkusen paremmin. Standingit näyttää tältä. Okei, Albon on noussut kärkeen ja Verstappen on 5 pisteen päässä, Sainz on sitten 12 pisteen päässä, me 24 pisteen päässä, eli on tasasta. On kyllä todella tasasta, mutta Tsunodalta mä toivoisin kyllä ensi kilpailuun vähän enemmän parannusta. Ja Alpine johtaa, Red Bulli metiputtiin jo kolmanneksi, ja Alfa Tauri ottaa kaikkia kiinni tällä hetkellä. Täällä on tosi tasainen tää taistelu täällä, mutta toi mikä on yllätys, niin McLaren. Monien vuosien jälkeen McLaren taitaa ollakin talli, mikä ei enää taistele tuolla top-sijoilla, mutta kausi on vielä pitkä, kerkeä paljon tapahtua, mutta jos tykkäsit videosta, pistäkää videot tykkästä, tilkakunnassa on uusia, seuraavana meillä on Monacon GP, erittäin mielenkiintoinen, siellä varsinkin jos joskus, niin aika jo ratkaisee, joten siellä tarvittaa hyvä kierros, mutta me näkyy sitten sen videon parissa. Heipä hei!